Jestas, tämä on paljon vaikeampaa kuin lapsena. Mutta Eno, oletko varma, että laitoit kaikki oikein päin? Totta kai, tein piirustuksen mukaan. Eivätkö siivet ole väärinpäin? Ymmärrän. Tuohan ovat siivet. Olet oikeassa, Penny. Laitoin rungon ylösalaisin. Okei, nyt teemme lentokokeilun. Seiso tuolla, Penny. Valmiina lähtöön. Wow! Jestas, salainen gadget-puhelin. Tekö, päällikkö? Minne? Tulen heti. Oho. Ja... Go, gadget-vieterit. Gadget, täällä ylhäällä. Pomo. Tässä tehtävänne, Gadget. Huippusalaiset lentokoneet katoavat Pancake-kentältä. Tutkikaa, onko Matt asialla ja ottakaa koneet takaisin. Tiedotus hävittää itsensä. Lentoa! Mielenkiintoinen tehtävä! Aina palveluksessanne, Pomo! Oi ei! Go, gadget-kopteri! Hei! Mihin sinä lähdet, Eno? Valitan, Penny. Tiedot ovat salaisia, joten en voi kertoa olevani matkalla Pancake-lentotukikohtaan. Hei, Penny! Oi, lentotukikohta. Varmasti tärkeää. Parasta, että seuraa Enoa. Hän saattaa tarvita apua. Go, gadget superauto! Vai niin, Gadget? Aiot estää minua? Ennen kuin selvität, kuinka tietokoneeni toimii, on Nerd saanut haltuunsa maailman suurimmat ja nykyaikaisemmat lentotukikohdat. Siitä voi seurata historian suuri rikosaalto, eikä minua pysty estämään kukaan. Eikö niin, Kissu? Kysyin, eikö niin? No niin, näytä kulkulupasi. Heti senkin, hölmö. En odota koko päivää. Puhu edes. Sanoin, että puhu. Oho, nyt on tehtävä läksyt. Katsotaan. Aloitan historiasta. Niin, Välkky. Olet vankilassa. Tule niin pian kuin voin. Kuulkaa, pojat, tiedättekö mitään kadonneista koneista? Olen komissaario Gadget. Olen etsimässä kadonneita koneita ja se on huippusalaisuus. Erinomaista. Pian saan jälleen uuden koneen laivueeseeni. Olet vallassani. Käsitätkö? Tuo koneesi suoraan minulle. Anteeksi vain, mutta Kuulen ja tottelen, en minä sanonut mitään. kuulen ja tottelen, Hetkinen, sinähän sait vapaa peliin. kuulen ja tottelen. Nousukielossa! Mitä? Toistan, nousukielto voimassa! Mistä on kysymys? Takaisin halliin, toistan! Joku varastaa koneita. Missä on Gadget, Eno? Katsotaan, kuinka tämä vempele toimii. Paina nyt, Gadget. Paina nappia. Paina, niin olet vallassani. En käsitä millään tätä.
Vain yksi painallus ja olet vaulassani. Tämä on mitätön peli. Paina nappia! Joku taas. Kuulkaa, haluaako joku tämän peliin? Odottakaa, pelihän tämä vain on. Jestas, eivät taida pitää videopelistä. Kuulkaa kätje, ei nyt sovi luttua. Kaikki etsivät varastettua konetta. Parasta, että tulette mukaani. No, tulkaahan nyt! Kuulen ja tottelen. Kippuun, pojat! Laivojenjohtaja tukikohdalle. Varastetut koneet tutkassamme. Lähestymme sitä. Nyt näemme koneen. Ei tule mitään. Meitä on liian vähän. Palaamme tukikohtaan. Välkky. Pois ovelta. Joku varastaa suihkukoneita. Meidän täytyy keksiä miten. Tule. Olen kenraali Ville Gracie. Sanokaa vain Villi Villeksi. Tarvitsen apuasi. Joo, totta kai. Jäljitätte varastetun koneen tutkalla. Hyvä idea. Tiedän sen, totta kai on. Kenraali, tutkayhteys katkesi. Vaikuttaa Mad-hommalta. Miehet, turhaa höpötystä. Omat mieheni varastavat koneitamme. Se siitä. Selvität sen varmasti. Pää kylmänä, poika. Sinun on autettava. Ei hätää, kenraali Gracie. Komissaario Gadget aina palveluksessanne. Hieno juttu. Pidän siitä. Sinussa on ruutia, poika. Löydätkö johtolankoja, Välkky? Joku tulee. Kiireesti piiloon. Olen hulluna kiukusta. Taas kone häipynyt. Jospa videopeli rauhoittaisi. Loistava idea. Ai, Olet vaulassani. Ulkoa Gadget ja tuo sitten koneesi minulle. Katsos vaan. Tohtori Klaus hallitsee lentäjien aivoja tuolla pelillä. kuulen ja tottelen. Meidän täytyy estää tämä, Välkky. Hoida sinä lentäjä ensin ja sitten auta Gadgetenoa. Kuulen ja tottelen. Kuulen ja tottelen. Nyt täytyy selvittää, mihin ne koneet ovat joutuneet. Kuulen ja tottelen. Kuulen ja tottelen. Kuulen ja tottelen. Oi! Kuulen ja tottelen. Kuulen ja tottelen. Kuulkaapas, tämä on oikea kaunotar. Sinulla on hyvä maku, poikaseni. Kuulen ja tottelen. Tämä on maailman paras hävittäjä lyhyillä matkoilla tätä nykyään. Kuulen ja tottelen. Jestas! Go go Gadget Pieteri! Kuka hitossa tuo oli? Go go Gadget Vesilettu! Minusta välitä. Seuraa konetta. Go go Gadget Rullaluistimet! Pysähtykää! Lain nimessä! Go go Gadget Lasso! Tosi rohkea poika. Älä tapa itseäsi, poikaseni.
sinusta, poika. Sinussa on vauhti. Oo. Pidä kiirettä pian. Kyllä, herra. Kadonneet koneet! Tohtori Klaus on hankkinut itselleen kokonaisen laivueen. Taas on kone kadonnut. Pian meillä ei ole koneita lainkaan. En kestä enempää. Älkää nyt. Minä en ymmärrä. Teen kaiken voitavani. No sehän on selvää. En ole nukkunut 3 vuorokauteen. Tässä on. Kiitos. Teidän pitäisi levätä, kenraali. Ja minä tutkin asian. Ja tutkinkin tarkasti. Kuinka vieraamme voivat? Hyvin, tohtori Klaus. Anna neille juuri uuden ruiskeen. Okei, pojat, riviin. Kyllä, johtaja. Tai sillä lailla. He pitävät heitä vallassaan huumeilla. Muistakaa, pysytte huoneessa. Kyllä, johtaja. He selviävät taas pari tuntia. Ups! Oho, he ovat aivan sekaisin. Selvä. Missä olit 15 vastaisena yönä? Nukuin tietysti sängyssä. Hyvä herra Gadget, voisimmeko lopettaa me? Kenraali Gracie, mitä te ylhäällä teette? Olen liian levoton nukkumaan. Tajuatteko, että meillä on ilmanäytös huomenna? Mutta miksi kukaan maksaisi ilman katsomisesta? Hyvä yritys, Gadget. Mutta ei mikään piristänyt minua. Tällä hetkellä ei ole muuta näyttääkään kuin ilmaa. Kenraali Gracie. Oi, mikä herkullinen yllätys. No niin, nyt minä menen nukkumaan. Minä myös. Kuulkaa, kenraali. Nyt on aika toimia. Niin, Gadget. Olette oikeassa. Seuratkaa. Minne olemme menossa? Ahaa, nyt käsitän. Tähystämme ilmasta. Anteeksi, voisitko istua takana? Haluan ohjata yksin. Tuolla on tuoli. Ahaa, okei. Tarkoitatteko tätä? Juuri sitä. Jostas! Satumaista! Joo! Go, go, Gadget, käsivarret!
Mitä? Hei, katsokaa mihin astutte! Mitä? Ensi kerralla on katsottava, että ovi on kiinni. Tässähän voi loukkaantua. En oo ikinä löydä meitä. Meidän on itse saatava lentäjät ulos. Poliisipäällikkö Quimby! Hänen täytyy saada riittävästi lepoa ennen lentonäytöstä. Minä lennän tukikohtaan. Ei auta muu kuin lähteä lentoon. Katsotaanpas sitten. Auta nyt, tietokone! Jehuu! Yksi koneista on karannut. Tiedän. Mitä odotat? Lähetä lentäjät sen perään. Ampukaa se alas. Se ei missään nimessä saa päästä tukikohtaan. Häipykää. Kuinkahan tämä oikein käännetään? Selvisin! Katso! Hypnoosipillerit ovat poissa! Parasta ilmoittaa pomolle. Oletko hullu? Sitä paitsi lentäjät ovat täällä ennen kuin ne lakkaavat vaikuttamasta. Tule nyt, ukko. Kuulen ja tottelen. Mitä? Eivätkö he saaneet hypnoosipillereitä? Tiedotus johtokoneelta. Maali näkyvissä. Mitä oikein teemme? Missä olemme? Selvä. He vaikuttavat taas normaaleilta. Tukikohta. Hei, tuolla tulee ensimmäinen kone! Mistä on kysymys? Eiköhän tästä pidä painaa eteenpäin, jos haluaa alas. Nyt on laskeuduttava. Voi pyöveli! Mitä täällä tapahtuu? Nyt tiedän. Ulos tarkoittaa ylös ja sisään tarkoittaa alas. Virheetön alastuminen. Ei onnesi voi kestää ikuisesti kärsiä. Joskus onnesi pettää, ja silloin minä olen paikalla. Hyvin tehty, Gadget. En muista mitään, mutta alaiseni sanovat, että olet tämän ansainnut. Onnittelen, kunniakapteeni Gadget. Minä olen sinusta ylpeä, poika. Eläköön! Eläköön! Niin, eläkeen. Voi Gadgeteno, olet pelastanut koko laivueen tohtori Klausin juonilta. Eihän tuo mitään. Oletko kunnossa, Gadgeteno? Yksinkertainen hätälasku, Penny.
Olin täysin varautunut. Ei onnettomuuksiin voi täysin varautua, Gadget Eno. Mutta joitakin asioita voi pitää mielessään. Kuten missä varauloskäynti ja vahtosammuttaja sijaitsevat. Ja pitää puhelinnumerot myös palokuntaan ja lähimmälle poliisiasemalle saatavilla. Mutta tärkeintä kaikista on ottaa kunnon lentovakuutukset.